sitten jos kaikki löytää täältä jonkun yhden segmentin tai jopa kolme, niin se on tietysti hyvä. Eli silloin ollaan niinku osattu jollakin tavalla oikeasti kartoittaa niitä. Mutta haasteeksihan tästä tulee se tosiaan, että meillä on yksi lentokenttä. Ja sitten kun viestinnässä viestitään, niin jollain tavalla meidän pitäisi tavoittaa nämä kaikki, koska siellä kentällä on kaikkia yhtä aikaa. Ja siinäkin mielessä, jos miettii tätä segmentointia, niin miettii lentokenttää. Puolet meidän matkustajista on suomalaisia ja puolet sitten on tämmöisiä kansainvälisiä vaihtomatkustajia tai muuten vaan kansainvälisiä matkustajia. Elikkä miettii sitä segmentointia, senkään takia me ei voida sanoa, että meidän asiakkaita on suomalaiset tietyn ikäiset, koska kansallisuuksia on tosi paljon. Eli pitää, niin kuin, jos miettii tarpeiden näkökulmasta, niin tarpeet yhdistää myös eri kansallisuuksia. Että olit sitten suomalainen liikemies tai saksalainen liikemies tai vaikka brittiliikemies, niin samantyyppisiä tarpeita todennäköisesti on sillä taustalla. Mun pitää vielä kysyä, kuinka kellä kaikilla on tehty tämmöinen, on tehty segmentointi? Nouseeko kaikki kädet? Kellä ei ole tehty vielä niin kuin tämän tyyppistä segmentointia? Eli sitä voisi vähän alkaa miettiä, että olisiko tarpeen, mistä näkökulmasta voisi lähteä liikkeelle. Jos miettii tätä Finavian, niin täällä alhaalla lukee 2012, eli tätä työtä on tehty kauan ja näitä on koko ajan päivitetty. Eli se työ ei ole ollenkaan sitä, että tehdään kerran ja sitten on valmista, tai että tehdään niin kuin kerralla hirveä iso työ ja sitten on valmista, vaan se on semmoista jatkuvaa työtä. Ja jos miettii, että nyt lähtee liikkeelle, niin kannattaa lähteä jollakin pienellä liikkeelle ja sitten ottaa semmoinen ketterä menetelmä, että vähitellen testaa ja lisää sitä tietoa tähän ympärille.